Hyvää huomenta maailma! Tänään olisi taas keikkapäivä. Me soitetaan taas Seinäjoella, mutta tällä kertaa Bar 15issä, eli tuttavallisemmin Vartissa. Siellä on sellainen estraadi-ilta, Rock Band Jam-tapahtuma. Joten, eikö haluta valmistautua? Nyt on sitten parta ajettu ja hampaat pestyä suihkussa käyty ja keikkavaatteet valittu ja enää pitää odotella, että kyyti tuloo ja sitten 4 aikaan lähdetään kohti Seinäjokea. Olemme saapuneet Seinäjoelle. Ja nyt pitää etsiä, mistä me päästään sisälle. Vartti on tuolla. Ja täällä on myös Santtu. Olemme perillä. Olemme saapuneet. Raskas oli matka. Kyllä. 3 kilometriä. Mutta me selvisimme. Kyllä. Ilmari saapui paikalle. Esittelen meille sun evää. Leipä, viljatuote, mallia, pyöreä. Rehellinen reikäleipä. Joo, tos on reikä. Mun sormi ei nyt mene läpi, kun tässä on muovi päällä, mutta tohon kun työntäis, niin se menee sitä läpi. Oli halpa, -50 prosenttia. Ei sillä, että mä olisin köyhä. Sä oikeesti lähit sitä kasipalloa yrittää? Lähdekö sitä voida? Niin, eikö se ole sillä lailla, että se joka laittaa sen pussiin ensimmäisenä, niin voittaa? Mitä turhia näitä muita palloja tässä niin kukkimaa sitten? Kame, hame. Vittu! Hyvä peli. Joo, ei mitään. Ihan hyvä vastuu. Olipa kerran kurikka. Tai on se vieläkin olemassa, mutta se on vain vähän erilainen paikka nykyään. Kurikassa syntyi maailmaan bändi nimeltään Speculum. Tämä bändi alkoi levittää hyvää. Lopulta hyvä levisi käsiin. Ja nyt se on pöllö nimeltä Order Without Leaders. Bändinä tehtävämme on soittaa musiikkia. Ja nyt te joudutte kuuntelemaan sitä. Tyylilajiamme kuvaa parhaiten nämä videokamerat, joita olemme laittaneet vähän joka paikkaan. Bändin jäseninä on käsiä ja jalkoja ja ainakin yksi mulkku. Kiitoksia teille ja ennen kaikkea anteeksi. Nyt soitetaan vähän rock'n'rollia. Keikka ohi, mitkä fiilikset? Tota noin, no ihan hyvin meni sinänsä keikka. Kuitenkin tätä on huomattu, kyseessä oli keikka. Niin. Näinpä. Se on kuitenkin
aika eri asia kuin se on aika ei-keikka. Niin, se on aika niinku... Olla lavalla sitä niinku... Tosi niinku hämillään. Se on sentään keikka. Mä oon nytkin vielä vähän hämillä. Toista mä olen kyllä aamullakin hämillä. Mitä tässä niinku oikein tapahtuu? Ipo. Me vedettiin just keikka. Joo. Sä lähdet niinku miettimään sitä, että me vedettiin just niin keikka. Ja olo on silti vielä ihan tyytyväinen. Niin tässä on tapahtunut nyt jotain. Ja Ipo sai nyt jonkunmoisen aivovaurion. Se häkeltyi liikaa, joten me lopetetaan nyt tähän. Kuvataan myöhemmin lisää. Yritän saada muiltakin jotain sanoja ulos suusta tai jostain. Keikka on ohi, mitkä on mielipiteet? Ihan vitu hyvät mielipiteet. Vitu ilma. Keikka meni hyvin ja fiilis on hyvä. Erittäin hyvä. Tästä on hyvä jatkaa. Kyllä, ihan vitu hyvä. Kiitos Nam. Nam. Teemulta ei ole vielä kysytty, kuinka keikka meni. Sehän meni ihan fine. Että hyvät fiilikset jäi. Vähän mä kiilasin ja... Vähän mä kiilasin siinä jonkun verran muutaman tahdin, jos se sellaista se on. Sellaista käy aina silloin tällä. Se ei oo iso ongelma. Jussi kerkes karata ennen kuin sitä kerettiin kuulustella, mutta ei se mitään. Keikka meni hyvin ja kaikki on hyvin ja elämä on mallillaan. Mä oon vähän hämilläni vielä yhdestä asiasta. Et kun sulla on rahaa, niin sit sulla voi olla kans kaljaa, koska sulla on rahaa. Mutta sit kun sulla on kaljaa, niin sit sulla ei oo enää rahaa. Niin sit kun sulla ei oo enää rahaa, niin onko sulla enää kaljaa? Meikäläinen on päässyt turvallisesti kotia. Jussi ja Teemu kaikkos jo aikaisemmin. Keikka meni helvetin hyvin. Joo, vitun hyvin. Niinku paras keikka. Tapahtuma oli kokonaisuudessaan hyvä. Molemmat muut esiintyjät oli helvetin hyviä. Tää niinku ei oikeastaan mitään pahaa sanottavaa. Ei, ei yhtään mitään. Se oli pikkasen liian aikasi oli, mutta niin kuin ei muuta. Joo, se on niin kuin ehkä ainut. Kyllä. Joo. Nähdään taas seuraavalla kerralla. Hei. Hei hei.